Lähteä sinne. Totta kai osastonhoitaja täytyy olla mukana. Me tarvitaan johtamista. Mä tein nyt meille tämän oman meidän työyhteisön Pokemon-tiilin, millä voidaan sitten kaikki käyttää. Ei, vähän kertoo ennenkin niistä Mokeponista, mitä ne oli. No kun päästään tästä liikenteeseen. Niin... Ei, mutta vähän pitäisi tietää, jos vähän satun näkemään jossain, että sä Siis minä en ainakaan reppua ota, että mulla on selkä kyllä ihan romuna ihan, että ei saikulle tästä lähen. Kyllä. Entäs meidän? Tämän päivän jälkeen. Osastohoitaja Elina Kiuru. No Anne täällä, moikka. En kyllä millään pysty nyt tulemaan teidän mukaan. Se talonmies käytti Marttaa vessassa ja kaatu. Ja nyt sen postimiehen on lähettävä viemään se talonmies lääkäriin. Ja samalla ei pari... Tulen kohta. Ja pari pakettiikin, heippa. Aina, mutta sehän kuulostaa hyvältä. No niin, heippa. No niin, sillä on täällä hei. Voi herrani aika, mitä ilmaa. Minäpä otan ekana etteni jää ilmaan. Annapas mulle sitä kahvia. Joo, niin, hyvät piparit on kyllä osastohoitaja leiponut. Kiitos. Nyt olisi hyvä, kun olette kaikki paikalla. Ihan semmoinen, että voitaisiko ruveta yhdessä pohtimaan omaisten iltaa, joka ensi kuussa. Ei, onko tämä virkistyspäivä, onko tämä työaikaa? Mitä? Täällä ei mitään työasioita mietitä. Me löydettiin tosi monta Pokemonia. Rottia tuli 4, Eevee, Bitli, Magnetis, Boudin. Tää on harvinainen. Siis tää meni tosi hyvin. Eihän me oltu lähelläkään Littiä. Mä oon tilannut meille kaikille ekstra kahvit vielä tämän ulkoilun jälkeen. Lämpimät voileivät on emäntä tehnyt, niin eikö se ole kiva? Oh, tosi hyvää. Kyllä meillä on hyvää esimies. Ja sinne tulee nyt nämä keikkalaiset, niin voidaan raportoida sitten, miten heidän päivä on mennyt ja miten meillä on. Eikö se ole kiva? Oh, eikö Eena olekin näin? No, ihan mukavahan tämä päivä on ollut, että nyt esimiestäkään voi pelkästään moittia. Nyt jos saa voileipiä vielä, niin onhan se kiva.